Putous käynnistyi uusilla hahmoilla ja kyllä täytyy sanoa, että taso oli tänä vuonna huono. Ehkä sarjan päätös olisi pitänyt tehdä, mutta arvioidaan nyt tämä hahmot kuitenkin, kun tuli ohjelman katsottua. Eli mä en voi sanoa oikeastaan, että paras hahmo, mutta vähiten huono. Täällä sanotaan nyt paras, niin menee järjestyksessä. Eli näistä, mitä nyt esiintyi, niin paras mun mielestä oli Angelo Pros Essi Helleen. Eli se oli tästä joukosta niin kuin ehkä nyt sitten paras, vaikkei sekään hyvä ollut. Toiseksi paras oli Aimo Sonni Kari Ketonen. Eli siinä muutama kerran jopa hieman huvitti. Seuraavalle sijalle tulee toi Matti Pikkuvanhanen Joonas Nordman. Siinä kuitenkin pystyy kehittämään vielä tota ja hahmoa hieman. Siinä on potentiaalia. Samoin kuin sitten tämä Allikaattor Mari Peräkoski tulisi tuossa kohtaa. Ja sitten Irma Rönkkö, Jenni Kokander. Kaksi huonointa näistä oli kyllä sitten, eli aloittanut Mari Hakkara ja Riku Nieminen, täysin tyhjä hahmo, ei siitä mitään, eikä mä usko, että siitä paljon kehittyykään. Ja sama meni sitten tämä Jorma Yliluottinen, Ville Tiihonen, Jortsu. Eli näistä jompikumpi tippuu, ja tietysti kun toi Riku Nieminen on suositumpi, niin tämä Ville Tiihonen tippuu, että tämähän on ihan perille tälle Ville Tiihoselle, tippuu ensimmäisenä. Eli tässä nyt arviot tämän ekan katselukerran jälkeen. Lisäarviot tulee, pysykää kanavalla.